Joo, näyttää aika hyvältä. Hienosti vedetty. Mut mites sitten, jos menee pakkanen niinku reilusti kylmäksi? Riittääks tää? Pitohan riittää, niin kuin sanoin, ja toimivuus vanhalla lumella reilusti yli 10 asteen, mutta noin 8 asteen jälkeen kannattaa pinnottaa tämä purkki kylmemmällä tervapurkilla, mikä on 6-20. Merkittävästi lisää herkkyyttä, liukkautta ja silti sama pito tulee läpi tuolta alta. Niin just. Eli sä voisit kokeilla laittaa tuota kylmempää tervaa ohuen kalvon siihen suksen pintaan. Ohuen kalvon. Voiko tämän tehdä väärin jotenkin? No ei oikeastaan, tyyli on vapaa. Eli aivan hyvin menee. Mun tyyli on hyvin vapaa. Onko se nyt hyvä? Se on oikein hyvä ja sitten kevyt tasotus korkilla. Eli riittää, että kevyesti tasotat, ei tarvitse tulla aivan tasasta pintaa. Että se jää siihen kovapurkkisen pehmeän purkin pintaan suojaamaan jäätämiseltä ja liukastamaan. Noin. Näyttääkö nyt hyvältä? Se on oikein hyvä, ei yhtään enempää. Hyvä. Eli nyt voidaan hiihtää niin kylmällä kuin uskalla tulos mennä. No niin, hyvä. Kiitos.